Terve Kira, mahtavaa, että hyppäsit tähän podcastiin mukaan. Terve Huttunen, ihana tulla. Se on aina ihana nähdä, kun sä oot niin energinen. Mitä sulle kuuluu tälleen syksyn tulla ja missä on Bosse? Kuule, siis kiitos, mulle kuuluu tosi hyvää. Mä en halua sanoa, että on kiire, koska se on semmoinen meidän kirosana, joten mä oon alkanut käyttää, on paljon tekemistä. Ja itteni saan syyttää, kaikkein mukavaa tapahtuu ja siitä mä oon onnellinen. Bosse on nyt kotona. Me ollaan paikassa, mihin ei saa tuoda enää koiria, niin Bosse ja joo, mun karvapylly on siellä. Mutta se on käynyt täällä joskus kuitenkin. On, ja se on semmoinen, että se rakastaa huomioon. Ja sitten se on ihana, kun mä lähden kotoa, niin sehän jää aina puoli mutristaa. Se katsoo vähän sille silmien alta, että miksi sä sit nyt lähdet? Taasko sä jätät mut? Niin, mä olen, pari tuntia Bosse, niin mä tuun takaisin. Love you, heippa. Olisin halunnut nähdä hänet, mutta niin. Ensi kerralla sitten. Joo, mä otan ensi kerralla salakuljetan sen mukaan. Palataan Bosseen vähän myöhemmin. Mä haluaisin ihan ensimmäisenä hypätä tähän sun niin kuin yrittäjyystaipaleelle käytännössä ja siihen, että sä et oot käytännössä alun perin niin kuin kouluttautunut yrittäjyyteen tai näin poispäin, että sulla on niin kuin ihan joku muu koulutus siinä taustalla. Joo, ja mikä on hassuinta on se, että mä oon nyt siis ollut yrittäjänä kohta 10 vuotta ja musta ei ikinä pitänyt tulla yrittäjä. Ei koskaan, ja mä oon siis KTM-pohjakoulutukselta. Ja mä muistan, meillä oli yksi pakollinen yrittäjyyden kurssi silloin Tampereen yliopistollisessa kauppakorkeakoulussa. Niin mä olin se, joka oli takarivissä, jalat pöydällä, nojasin taakse, ei koske mua. Ja joo, mä olin se, että onko pakko olla täällä, musta ei tule koskaan yrittäjää, tämä mulle ihan turhaa. Ja se oli niin kuin semmoinen, että ajattele. Ja nyt mä oon semmoinen, että en koskaan vaihtaisi. En vaihtaisi pois. Nyt elät ja hengität. Kyllä, joo, joka solulla. 10 vuotta, siis mistä sä aloitit niin kuin yrittäjyyden toiminnan? Mitä sä aloit alun perin tekemään siinä sitten töiden ohella? Ilmeisesti aloit yrittämään niin kuin päätoimisten muiden töiden ohella. Mulla oli tarkoitus, tuo on hyvä kysymys, koska mun oli tarkoitus. Mulla on ensimmäinen toiminimi on perustettu vuonna 2008. Se on ollut toiminimi Go Kipa. Ja, joo, ja se oli, niin kuin, mulla oli idea, että josko sitten alkaisi tekee, ja personal training oli semmoinen juttu, mitä mä olisin alkanut tekemään. Mutta sitten, koska oli päiväduunit, ja siinä ohella, päiväduunien ohella, mä ohjasin ryhmäliikuntaa, niin ei ollut aikaa. Eli siis huom, en priorisoinut yrittäjyyttä silloin, tai sitä PT-puolta. Ja niin se sitten jäi 8 vuodeksi, kunnes sitten mun viimeisessä duunipaikassa tuli sitten mahdollisuus hypätä yrittäjyyteen, ja niin se sitten kävi. Mutta 2010 perustin, mun, niin kuin mä sanoin, että se on mun virallinen yrittäjyyden alkutaival 2010. Eli 8.9.2010 mä oon avannut ovet Lauttasaaren tien varrella ja personal training oli mun juttu. Sekä inbody-mittaukset ja sitten tämmönen LPG-kehon hoitolaite. Okay, wow. Joo, se oli mun kokonaisuus. Eli painohallinta oli toki yksi, mutta ihan vaan niinku liikunnalliset terveet elintavat ja semmoinen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin edistäminen. Ja sitten toki se esteettiset hoidot, eli mä keskityin nimenomaan esteettisiin hoitoihin sillä mun hoitolaitteellani, eli turvotuksen poistaminen tai totta kai se on niin kuin lihashuoltoa, mutta myös selluliitti ja tämmöiset niin kuin esteettisen puolen hoidot. Se on hyvä laite, onko sulla vielä se olemassa? Eikö se hitto? Vai oliko se kuukausi maksulla vai miten se hoito? Se on kallis kuitenkin. Sikaa kallis. Siis itse asiassa silloinhan se oli melkein 30 000 euroa, kun mä sen ostin. Ja ei ole enää, mun oli pakko myydä se, koska taloudellinen puoli oli kuitenkin sitten, kun päätät vaihtaa yrittäjyyden, niin itse asiassa niin vähän yrittäjyyden muotoa. Ei välttämättä yrittäjyyden muotoa, mutta on toiminnan muotoa. Niin mä myin sen laitteen, mutta olisi pitänyt säästää. Se on mega hyvä. Mutta sä oot ollut edelläkävijä jo silloin, jos sulla jo silloin oli tommonen laite. Se, mä luulen, että PT-puolella se on edelläkävijöyttä kyllä, että harvalla personal training puolen niin kuin ihmisellä on niitä, että se on niin kuin fysioterapiasta lähtöisin. Kyllä. Ja sen takia mä keskityin pelkästään esteettiseen puolen hoitoihin, koska mä en ole fyssari, niin mä en voi sanoa, että no niin, tässä tätä arpikudosta lähdetään nyt sitten, tai jotain tämmöisiä, mitä ihmisillä on, niin kuin, mikä vaatii oikeasti fysioterapian puolta. Ne, aina jos joku soitti mulle varas aikaa, niin mä ohjasin sitten jollekin lähemmälle fyssarille. Aivan, kyllä, kyllä. Joo. Mistä sulle se niin kuin ryhmäliikunta ja PT-puoli sitten tuli siihen oman työn oheen? Kuitenkin sulla varmasti täydet päivät jo siitä itse oman koulutuspohjan kautta on saatu, mutta sitten vielä energiaa riitti tommoseenkin, niin mistä innostus siihen?
Innostus, ryhmäliikuntaan innostus lähtee ihan puhtaasta intohimosta. Että se on ollut mun elämässä yksi parhaimpia asioita ikinä on ollut ruveta ryhmäliikuntaohjaajaksi. Mm. Ja ryhmäliikuntaohjaajaksi mä pääosin tällä hetkellä tein sitä tuntityöläisenä, eli palkallisena, mutta se on alkanut 2006 vuonna. Eli itse asiassa se alkoi silloin, kun mä vielä opiskelin. Okay. Joo, eli se on sieltä, että mä oon nyt ohjannut sitten kohta 13-14 vuotta. Tulee täyteen ryhmäliikuntaa ja en luovu, niin kuin millään pidän kynsin hampain kiinni. Mutta se on tullut, ja silloin päivätyön aikaan, niin sehän oli ihan käsittämättömän pitkiä päiviä, mitä mä tein. Mm. Ja se muodostui haasteeksi jossain vaiheessa, koska itse asiassa ne päiväduunit, mitä mä tein, mähän olin tämmöinen, että mä saatoin vaihtaa niin kuin duunipaikkaa tosi usein, koska mä jotenkin koin, että mä en sovi tänne ja tämä työ ei ole, niin kuin, tämä ei työ sovi mulle ja joku ei toiminut. Ja mä koin, että mä oon vaan huono työntekijä tai sit mä oon laiska tai sit mä en ymmärrä, mistä tässä on kyse. Ja niin sitten, kun mä tein pitkiä päiviä, niin mä aloin palaa loppuun. Ainut, mikä mua kantoi oikeastaan, oli ryhmäliikunta, koska siitä mä sain ihan hirveästi voimaa ja hyvää energiaa, vaikka se on fyysistä. Kyllä. Niin jossain vaiheessa mä oon tehnyt kyllä senkin oivalluksen, että mä tein silloin mun päiväduunit oli niitä, jotka oli mun arvojen vastaisia duuneja. Että mä en niin kuin toteuttanut mun täyttä potentiaalia sillä puolella. Jolloin mä oon oivaltanut, että vitsi, että ihmisten liikuttaminen, se hyvinvointi ja energia ja ilon jakaminen ja tiedätkö, tämmönen on niin kuin mun juttu. Ja sit mä oon sitä kautta siirtynyt vahvemmin tälle puolelle. Että sitähän mä käytännössä katsoen teen, että nyt mä liikutan ihmisiä, teen hyvinvointiluentoja tai pidän hyvinvointiluentoja, koulutan. Ja tästä se niin kuin lähtee, tiedätkö, tämä elämänura. Oot sä nyt niin kuin ihan täyspäiväisesti ollut viimeiset 10 vuotta puhtaasti hyvinvointin puolella, vai oletko tässä välissä tehnyt vielä noita heittomerkeissä oman alan juttuja? Itse asiassa olen ollut puhtaasti yrittäjä, että mun niin sanotusti just nämä oman alan jutut, niin on liittynyt sitten, että mä oon saattanut esimerkiksi Trainerlabillä, mähän koulutan liiketoimintaa, markkinointia, joo, tuotteen tai tuotteistamista ja konseptointia, että mä oon voinut sitten nivoa sen sinne, että mä koulutan liiketoimintaa tai sitten ylipäätänsä niin kuin oman alan hommat tulee, että mä oon työhyvinvointivalmentaja. Mm. Niin myös tavallaan sieltä, että aina vähän riippuu, että ketä mä valmennan. Että se on eri asia, että jos mä yhtäkkiä valmennan vaikka esimiestä, niin jollain viisiä sitten siellä on semmoinen tietynlainen myös ehkä niin kuin yrityksen hallinnon ajatus ja tämmöinen kantava teema siellä saattaa joskus olla ihmisten johtamisessa, mitä taas mä opiskelin. Eli se, että se kuitenkin aina jollain tapaa se tulee se koulutus siellä mukana. Mikä on tosi jännä, koska kerran mulle tuli LPG-hoitoa aikoinaan ja tämä oli vuosi 2011. Yksi mies tuli hoitoon. Ja hän sitten sanoi, kun kysyi, että no mikä sä oot pohjakoulutukselta? Mä ajattelin, että no mä oon KTM. Niin hän hiljeni vähäksi aikaa sanoi, että no sit sulhan on mennyt toi koulutus vähän niin kuin hukkaan. Ja tämä on musta maailman erikoisinta, mitä mulla on niin kuin itse sanonut, kun mä oon tätä niin kuin mutusteltu. Mä ajattelin, että ei ole muuten missään vaiheessa mennyt hukkaan. Se, että mä oon niin kuin KTM ruvennut yrittäjäksi, niin eihän mun tarvinnut miettiä, että mikä on arvonlisävero tai 3 vuoden, silloin kun mä hain naisyrittäjälainaa, niin mun piti tehdä 3 vuoden liiketoimintasuunnitelma ja ennustaa, että miten se mun vaikka tuotto kasvaa 3 vuoden aikana ja miten mun tulos kasvaa 3 vuoden aikana. Ei mun tarvinnut miettiä katteita tai hinnoittelua tai SWOT-analyysiä opiskella erikseen. Mä tiesin ne jo. Aivan. Eihän se missään nimessä voinut mennä hukkaan. Mikään opiskelu ei ikinä mennä hukkaan. Ei noin voi sanoa. Et kuitenkin oot yrittäjyyteen hyötynyt paljon, vaikka olit siellä jalat ristissä takarivissä. Kyllä, ja siis työtekijänsä opettaa. Että myös se, että mä luulen, että mitä KTM mulle opetti, on ennen kaikkea ajatusmaailma. Ja semmoisia, että sitä, että osaan ottaa erilaisia näkökulmia huomioon. Ja semmoista analyyttistä liiketoiminnallista ajattelua. Mutta yrittäjyyttä mä oon opiskellut vain tekemällä yrittäjyyttä. Ja se on musta ollut makeinta siinä, koska se on ollut tuskaa se aloittaminen, kun silloin oli vielä näitä maksupäätteitä katoja, oli jotain patutunnuksia pankilta, piti metsästä ja sitten oli sitä ja tätä ja tota ja PRH-ta. Ja nykyään kaikki voi tehdä ihan sähköisesti ja ei silloin vielä välttämättä voi. Että se oli niin kuin kaikki mitä sä oot opiskellut, niin se oli tosi, se tuntui silloin jossain vaiheessa, että ei vitsi, en jaksa, en pysty, en osaa. Mutta sitten toisaalta sä ymmärrät, että mun täytyy tehdä tämä, oppia tämä, koska se mun korkein hyvä odottaa tuolla, tiedätkö sä myöhemmin, että mä haluun tätä sitä lopputulosta. Ehdottomasti. Niin. Toi kuulostaa silleen aika rankalta loppujen lopuksi, niin kuin sanoit, että fyysistä työtä toi ryhmäliikunta ja sitten se pitäisi yhdistää vielä
siihen päivätyöhön. Ja sitten mä luin jostain kirjoituksesta, löysin sun jonkun haastattelun tai jonkun vastaavan, että sä et niin kuin ryhmäliikuntaa nää käytännössä liikuntana itsellesi, vaan se on niin kuin työtä. No totta kai se on liikuntaa, mutta se on työtä käytännössä. Ja sitten siihen pitäisi vielä omat treenit saada päälle jossain vaiheessa ja näin. Että siinä on varmasti ollut aika tiukka aikatauluttamia ja näin poispäin. On, joo, ja kyllä siinä tulee vähän semmoinen oman time managementin jalotaito, mikä mullahan on siis ihan retuperällään, että huomaa, että se ei, mutta sinällä hassua, koska mä olen ihmisiä stressinhallintaan. Ei, mutta siis, ja toi on jännä, kun hirveän usein sä ryhmäliikuntaohjaajana kuulet tämmöisiä uskomuksia ihmisiltä, että vau, vitsi kun hieno työ, että sä saat liikkua ja sulle maksetaan siitä. Ja sitten, kun se ihan menee niin, että se on tietyllä tapaa niin kuin, se on työ, joka mä koen sen tietenkin työnä, vaikka se on hyvin rakas työ. Et mä en nyt halua, että ihmiset ajattelee, että tämä on niin kuin työ jo niin kuin siinä mielessä, kun moni ajattelee, että pakko mennä duuniin. Vaan se on, mä suhtaudun siihen työnä ja silloin mun fokus on siinä, että mä tuotan ihmisille tehokkaan ja turvallisen ryhmäliikuntatunnin niin, että motivoi, niillä on hauskaa ja liikunnasta tulee elämäntapa. Se on niin kuin mun missio. Ja silloin mä en mieti, että ihanaa, mä tässä treenaan, teen tätä hauista, joo, kun mun pala kasvaa, kunto kohenee. Et se, mä en tee sitä niin kuin itselleen, vaan se on totta siinä mielessä, että mun vastuu on siellä niin kuin muualla. Se on yritykselle ja sitten se on niin kuin asiakkaille. Että en mä, et sen takia niin kuin moni on silleen, että eikö sulle sun omat ryhmäliikuntatunnit riitä, jos ne näkee mut tuolla treenaamassa. Niin sitten mä aina sanon, että rakkaat, ei riitä. Kun tää on nyt mun oma aika, tää on mun oma treeni ja työ on työaika. Niin mulle treeni on sitä, että mun keho ja mieli kohtaa. Että mä oon itse läsnä tekemisessä. Ja sitten totta kai mä omalla tavallaan olen läsnä tekemisessä, kun mä ohjaan. Mutta en ole itsessäni kehotuntemuksissa tahdonaa, koska mun fokus on ihmisissä. Eikä mä voi tehdä mun työtä täydellä kapasiteetilla, jos mä oon koko ajan mietin itteeni. Herranjestas. Se ryhmäliikunta on hänen työtä ainakaan. Niin vetää aivan piippuu siinä edessä sille, että ottakaa vähän ottaa henkeä tässä välissä tai jotain vastaaville. Vaikka niitäkin tapahtuu, äkki kuolemia tulee silloin tällöin. Välillä on silleen, että pakko kysyä tässä välissä nyt tuohon ryhmäliikuntaan liittyen, niin mikä on sun heittomerkeissä ennätys viikkotasolla, että olet vetänyt tunteja, mikä on määrällisesti, osaatko sanoa? Määrällisesti voi kuule olla 25. Se on niin kuin erittäin poikkeuksellinen tila, todella poikkeuksellinen tilanne, enkä suosittele kellekään. Ja sitten ehkä tavallaan niin kuin, nyt jos viedään vähän tällainen niin kuin vakavampi juttu, niin on olemassa ryhmäliikuntaohjaajia, jotka tekee päätoimisena tätä. Ja silloin se on niin kuin, mä ymmärrän sen, että silloin se on, duunista ei halua olla pois, se on se sun pääelinkeino ja tulonlähde, mutta se on rankka kuormitus. Se on todella suuri kuormitus ihmiskeholle ja se ei ole vain se fyysinen puoli, vaan se on myös se henkinen puoli. Eli ohjaajankin täytyy muistaa, että se virittyneisyyden tila, millä ohjaaja menee vetää tunteja, niin se on täysin eri levelillä kuin asiakkaan. Koska meillä on niin kuin ne liikkuvat osat, meillä on musiikkia, mutta täytyy miettiä, että meneekö tämä tahdille ja mikä se koreografia oli ja liikkuuko kaikki samaan suuntaan ja muista tekniikka tahda. Niin se virittyneisyyden tila on ihan toista, niin se on henkisesti myös aika rankkaa. Että itse pystyn poikkeuksellisesti tuollain tekemään, mutta tällä hetkellä viikkotasolla mulla on, olisiko noin 12 tuntia viikossa ja ihan ehdoton maksimi tällä hetkellä. Sekin kuulostaa jo paljolta mun korvaa silleen. Niin, mutta niin sekin. Sitten, ja tässä tullaan kanssa siihen, että sitten kun ihmiset että miten sä niin kuin jaksat, niin sitten tullaan taas aina muistuttaa, että tämä on mun työ. Mm. Että mun aivot ja ajatuksen on ohjelmoitu jaksamaan. Eli sekin, että se on myös semmoinen, että sitä ei niin kuin itse mieti samalla tavalla ehkä, että miten sä jaksat treenaa noin paljon, vaan se on tavallaan se rullaa, koska se on niin kuin työ ja siinä se tulee arjessa. Niin, siihen on tottunut. Miten sä pidät huolta niin kuin jaksamista? Kiinnität sä paljon lepoon huomiota vai kiinnität sä ravitsemukseen minkä verran huomiota? Voit sä syödä mitä tahansa tuolta kaupan hyllystä, kun tulee niin paljon kulutusta vai miten paljon sä kiinnität siihen ylipäänsä niin kuin huomiot. Kyllä jaksamiseen siinä mielessä, että nyt kun on yrittäjä ja mulla on aika eklektinen, niin kuin tosi oikein pirstalainen se päivä tai viikko, niin hirveän usein mulle sanotaankin, että muistathan sä sitten itse kans levätä. Ja sit mä sanoin, että muistan. Mä oon opetellut mikrotauot. Eli päivään tulee palauttavia hetkiä. Ja se on yleensä sitä kautta, että mä menen bossen kanssa luontoon, me käydään metikössä. Mulla on hetkiä, jolloin mua ei saa kännykällä kiinni mistään kanavasta, koska kanavia tulee ja viestit paukkuu ja silloin joskus mä laitan vaan kännykän pois ja
otan aika itselleni ja yleensä siinä on koira mukana mun kanssa. Eli päivittäinen mikrotaukoilu on ihan käsittämättömän tärkeää. Se on niin kuin ihan ehdoton ja siihen liittyy hengittäminen. Eli huomioi hengitystä, että se on syvää ja rauhallista hengittämistä, koska hengitys on niin kuin autonomisen hermoston säätelyn numero ykkönen. Ja uni, priorisoin sitä. Ja se näkyy niin kuin ehkä kaikkein siinä, että mä en välttämättä aina viikonloppuja mä en vietä tuolla, jos ihmiset lähtee kato vähän kylille, hurlum hei, niin sit mä yleensä teen sen valinnan, että no nyt mä en lähde, koska huomenna mulla on töitä, ja mä tiedän se, että jos mä nukun liian vähän, niin sehän kumuloituu, se ei ole huomenna, mä en ole palautunut, mutta en ole vielä ensi viikon keskiviikkonakaan, että jos mä lauantaina lähden ulos. Eli uni on toinen, eli pyrin aina nukkuu vähintään 7 tai 8 tuntia, se pidän siitä kiinni, ja yritän rauhoittaa aamut. Se on toinen semmoinen, että mä yritän nykyään rauhoittaa aamut, koska jos mä aloitan päivän niin kuin kiireessä, niin se jatkuu kiireessä. Ruoka, mä oon tosi höveli ruoan suhteen nykyään. En ole aina ollut, mähän on ollut ihan supernihilisti, koska mitään ei saanut syödä, se lihottaa ja epäterveellistä. Et se on ollut varmaan tämmöinen niin kuin anoreksia, ortoreksia sekoitus, joka vaihtui jossain vaiheessa bulimiaksi. Mutta nykyään mä oon hirveän onnellinen siitä, että mä voin syödä niin kuin 80-20 säännön mukaan. Mä luulen, että se on mulla aika intuitiivinen 80-20 sääntö. Eli 80% siellä on sitä suomalaista ravitsemussuositusta ja sitten 20% on semmoista sattumaa. Että kyllä mä, enkä mä nyt nykyään enää. Mä voin, kyllä mä lauantaina venin kokonaan se kaatissäkki pussia. Nukan ihan tyytyväisenä sille, että kyllä se maailma pyörii. Ei se pysähtynyt. Tuo on hienoa, että niin. Ei ole siinä mikään niin tarkka. Ja pakkohan se on tuommoisilla kulutuksilla niin kuin syödäkin välillä jotain. On. Ja epäterveellistä. On. Epäterveellistä, kyllä. Ja sitten täytyy muistaa, että jostain, niin kuin, että silloin just kun sulla on kiire, ja tänäänkin mulla on esimerkiksi 3 jumppaa, niin mä en voi olla sitä, että no niin, nyt hiilarit minimiin ja proteiinit ja rasvat tappiin. Sitten mä en itse niin kuin jaksa, että hiilihydraatit on mulla ruokavalion perusta. Koska mä en yksinkertaisesti jaksa mun niin kuin intervallitunteja tai vauhtikestävyystunteja, jossa mä syön hiilihydraatteja. Ja mielellään niin kuin ennen ja jälkeen treenin vielä. Eli sen takia mä en ole dietillä enkä halukaan dietille, koska sitten taas se vie myös multa voimavaroja arjesta. Eli mä haluan siirtää sen niin kuin diettiajatteluun liittyvät voimavarat ja tiedätkö, tämmöisen niin kuin ressaamisen, niin mä haluan sen liittää tähän ihan mun arkeen ja haluan, että mulla on tässä voimavaroja tässä arjessa tehdä työni hyvin ja viedä koira ulos ja vielä heittää läppääkin, osallistun podcasteja, mitä näitä on. Ei sitä jaksa, jos ei syö. Ja tosta tullaan siihen, että sä oot niinku, aina kun me nähdään sellainen superenerginen. Niin, sokerikumala. Vai se on kofeiinia ja sokeria. Otanpa vähän kahvia tässä nyt kun. Onko sulla niinku, tuleeko se silleen luonnostaan vai onko sulla siihen jotain sellaisia trikkejä tai jotain rutiineita, millä sä saat niinku sen täyden energialatauksen siihen tilanteeseen, mihin sä nyt ikinä tuutkaan, vai oot sä aina ollut sellainen superpirtsäkkä tälleen niin kuin ulospäin ja silloin tällöin kun nähdään, niin tuleeko se luonnostaan? Se tulee kyllä luonnostaan. Tämä on ihan hassu, kun tätä niin kuin hirveän usein mä kuulen tämän ja sitten mä sanoin, että no, mutta enemmän oikein, että mä oon tämmöinen vaan tuu ja meen. Ja silloin kun mä olin nuorempi, sanotaan, että nyt puhutaan alaste, yläaste aikaan, niin sanotaan, että mä olin niin kuin ailahtelevaisempi, että mulla on ollut tämä aina tämä, että mä oon niin kuin iloinen ja energinen ja tykkään auttaa ihmisiä, mutta silloin vielä niin kuin enemmän tuli semmoisia ehkä droppeja, ja sitten oli semmoinen, että tekkö, että 0-100. Nyt mä oon 100, se siitä yhtäkkiä 0, ja sitten mä olin jotenkin ihan karseen niin kuin teini ja saaton olla äkänen. Nykyään se on tasottunut. Mä sanoisin, että se on se vanha klisee, että jos ihmisellä on niin kuin itsessään hyvä olla, ja se tulee niin kuin itsetuntemuksen perusta, löytyy nyt, että puhutaan niin kuin itsetuntemuksen perustasta, niin silloin se näkyy ulospäin. Ja tämä on kyllä semmoinen, mikä on mun voimistunut iän myötä, koska mä oon sen niin kuin itsetuntemuksen kautta, mulla on lisääntynyt niin kuin se, just se, että mitä mä haluan tehdä ja kuka mä oon ja mikä on niin kuin sitä mun ydintä. Että kyllä tämä on musta, ja mä väitän, että se on myös temperamenttikysymys, ja tämä tulee myös tosi paljon geeneistä. Että jos mä mietin, että millainen äiti on, niin se on ihan samanlainen, no vähän pahempi pappa. Että tämä tulee aika linjassa sieltä, että pappahan oli niinku, se oli positiivisen perikuva, ja hän oli semmoinen, se on niinku ollut mulle semmoinen ikuisen elämän tuliliekki.
Niin, niin tota, kyllä se siellä, en mä tiedä, se on tosi vaikea. Geeneistä tulee siis. Se on geenit, se on ja temperamentti, joka on 50% geeneistä, tiedätkö sä, riippuvainen, niin kyllä se sieltä niin varmaan siinä. Ehkä semmoinen yleinen, että elämä vaan kliffaa. Mutta on jo mahtava tilanne. Onhan se aika pantsu, että siinä varmaan niin monen tekijän summa. Että varmasti niin kuin sopii todella hyvin tuommoiseen luennoitsija, valmentaja, kirjoittaja rooliin, mitä kaikkea sulle nyt kuuluukaan siihen niin kuin työnkuvaa käytännössä. Että semmoinen superenerginen ja motivoiva, inspiroiva, niin se on niin kuin perfect match käytännössä siinä. Oho, se joo. Ja sitten on välillä hauskaa, kun joku on ollut tässä jollain hyvinvointiluennolla. Niin se oli sellainen, että no, tämä oli tämmöinen kuin hyvinvointiluento stand-up-tyylillä. Kai se joskus välillä vähän lähtee lapasesta se touhu. Vauhti vaan kiihtyy. Nousujohteisesti. Sataa. Mainitsin tuon sosiaalisen median tuossa äsken. Me ollaan itse asiassa törmätty niin kuin blogimaailman kautta aikoisin. Silloin Fit Fashion aikana. Vieläkö sä kirjoitat blogia, miten paljon sä oot somessa esillä ja milloin sä niinku itse koit, että nyt on pakko tulla tähän somemaailmaan yrittäjänä mukaan käytännössä? Hyviä kysymyksiä. Nykyinen blokkaa enää. Mä en kirjoita juurikaan blogia, mutta mä oon tehnyt sen valinnan, että itse asiassa sosiaalinen media, siinä mielessä Instagram on mun pääalusta, missä mä puhastelen. Joo. Ja se on mun miniblogi. Eli sinnehän mä saatan kirjoittaa aika paljon tekstiäkin aika ajan kuvan alle. Et mä oon ikään kuin siirtänyt vähän sinne semmosen niin kuin sen mun tiedonjaon. Mä huomasin tänne, että sosiaalisessa mediassa täytyy olla, ja nimenomaan tämmöisessä niin sanotusti yhteisöpalveluissa, eli Facebook, Instagram, Snapchatia mä en enää käytä, mä poistin tilin. Niin. Eli Instapase. Mä käytän nyt, kun mä puhun sosiaalisesta mediasta, puhun ehkä pääosin Instagramista tässä kohtaa. Mä huomasin sen noin pari vuotta sitten, että kun alkoi ymmärtää sen potentiaalin siellä ja sen myös niin kuin yritysten kiinnostusten siitä, että okei, että monihan tienaa sillä, varsin tekee niin oikeasti työnään nimenomaan vaikuttajahommia. Ja mulla on enemmän se, että se tietämys siitä, että suurin osa kohderyhmästä pörrää siellä. Niin se on oikeastaan se, että okei, no miksi me silloin siirtyisi aktiiviseksi sinne, missä ihmiset jo on. Ja nyt mä oon viimeisen puolitoista vuotta tehnyt aktiivisesti sit niin kuin Instagram-puolta, kasvattanut toivon mukaan seuraajamääriä ja muuta. Ja mulle niin kuin se seuraajamäärätkään ei ole se juttu, mutta mikä musta on ollut kiva huomata on, että vuorovaikutus on niin kuin lisääntynyt mun ja seuraajien välillä. Sitä mä niin kuin toivon. Se on mun mielestä sosiaalisen median paras ydin, on se vuorovaikutus. Ja se on niin kuin semmoinen, mistä mä tykkään, koska sitten taas blogipuolella se jäi tosi ohueksi. Mm. Niin kuin mä tiedän, että siinä tulee aika vähän kommentteja loppupeleissä. Tai en mä tiedä, kuinka, tuleeko sulle sun niin kuin juttuihin ja minkä verran niin kuin ei tuu blogi kommentteja. Niin, ja Insta on niin kuin helpompi tai Facebookiin kommentoida. Ja silloin musta niin kuin tehdään, että eihän mä tee sitä yksin sitä sisältöä, vaan se on aina niin kuin vuorovaikutteista ja sisällön tekeminen. Että jos mä mietin mun aiheita Instagramissa, nehän tulee hirveän paljon siitä, mitä mä ihmisten kanssa höpötellyt. Että hän on semmoisia, että pelkästään, että tässä jaan nyt, että kuinka minä kävin salilla ja vedän tämän kreakola ja havakasvaa. mitä mä semmoisin jaan, koska ei kukaan hyödy siitä. Mutta että jos mä jaan hyvinvointivinkkejä ja tämmöisiä konkreettisia keinoja edistää hyvinvointia tai näkökulmia ajatuksiin, niin sitten mä koen, että toteutan omaa tehtävääni. Nyt mä vastasin aika pitkästi. Mitäköhän sä kysyit kauluksi? Niin. Kysyin sitä, että milloin koit, että pitää hypätä tähän maailmaan mukaan, mutta vastasit oikein hyvin. Jes, hyvä. Mä oon tämmöinen, että saatan rönsyillä sitten. No ei se haittaa mitään. Me voidaan mennä mihin suuntaan tahansa tämä nyt lähteekään. Mutta itse asiassa somesta vielä mä haluaisin tietää tuosta fitnessmallikisasta enemmän. Kulkiks sä sillä nimellä se kisa? Silloin kulki. Joo. Niin, että hyppäsit siihen mukaan vähän niin kuin sanotaan kypsempänä ihmisenä kuin ehkä moni muu siinä kilpailussa. Mistä niin kuin ajatus siihen, että haluaisin osallistua tuohon? Ajatus lähti oikeastaan just siitä, että mä halusin tuoda sinne niin kuin fitnekseen erilaisen näkökulman. Ja mä halusin, kun jotenkin meillä on ajatus Suomessa vielä, että se fitness, aina kun sanon fitness, niin tosi moni ajattelee, että se on siellä kisakondista, se on se kisadietti, ja sitten tulee mieleen niin kuin paljettoidut bikinit siellä, ja tiedätkö, alkkarit pyllyvaossa, lavaposeeraukset ja rusketukset, ja se tavallaan, että mä halusin tuoda sen sanoman, että fitness, jos mä oikeasti suomennan sen, niin se on henkistä ja fyysistä toimintakykyä. Mm. Eli nyt puhutaan niin kuin kokonaisvaltaisuudesta, että ei niin kuin
ja mäkään en halua, niin että jos joku harrastaa nyt fitnessä ja kuuntelee tätä, niin anna paukkua. Se on pääasia, että sä itse tykkäät siitä, sä koet, että se on sun oma juttu. Et mä en halua niin kuin, tuoda sitä sillä tavalla esiin, että fitness olisi väärin, siis kisafitness. Ei missään nimessä. Kaikki on niin kuin, sallittu, mutta on muutakin kuin kisafitness silloin, kun me puhutaan niin kuin, fitnessestä. Ja tämä oli semmoinen, että mä halusin tuoda, että siellä on, niin kuin, siellä on uni, siellä on liikunta, siellä on ravinto, siellä on henkinen hyvinvointi ja liikuntaa ja... Se on niin kuin terveyttä ja toimintakykyä. Se oli mun sanoma. Mm. Ja ehkä niin kuin se, että mä halusin jotenkin myös itse, niin kuin mä halusin kulkea sen puolivuotisen matkan, reilu puolivuotisen matkan ja katsoa, että millaista se on ja miten mä kisaan suhtaudun ja millainen ihminen mä oon kisan aikana. Ja just se, että mä halusin myös ehkä vähän kokeilla, että ne arvot, mitä mulla on, niin kantaaks ne läpi tämän kisan. Mm. Että onko ne oikeasti niitä mun arvoja. Ja niin kuin mä sanoinkin silloin, Karalahden Nanna kysyi silloin castingissa haastattelussa, että me tiedetään kyllä, että mitä me saadaan tästä, että jos sä kisa lähdet, mutta mitä sä saat itse tästä kisasta. Ja mä sanoin Nannalle silloin, että mä en halua mennä siihen, mikä tuntuu niin kuin mukavalta. Että mä haluan, että jotain tuntuu niin kuin epämukavalta, mä joudun haastaa itteni ja mä joudun kehittää itteni. Ja tämä oli yksi semmoisia, miksi mä lähdin kisaan. Koska mä halusin katsoa, että kantaako mun arvot läpi ja niin kuin missä muodosta. Ja kyllä ne kantoi, että mä olin täysin kisan aikana se oma itteni, mä tein sitä johdonmukaista sanomaa esiin. Enkä anna vaikuttaa sen, että mitä mä olisin ajatellut, että muut olettaa mun jakavan tai mun pitäisi jakaa nyt, kun mä kuljen kisassa joita fitnessmalli. Mm. Että se on, koska mun mielestä se, niin kuin, mä halusin tuoda sen, että kuka minä olen ja mitä minä aiheesta fitness ajattelen. Onnistui tosi hyvin. Ihanaa, kiva. Menestyksekkäästi. Siis se, ja se on niin kuin makea huomata, että itse asiassa jos mä mietin, että nyt mä en tiedä, miten ne ihan ensimmäisen äänestykset, se meni sillä jotenkin, että mä olin ensimmäisessä äänestyksessä, mä taisin olla niin kuin kolmas lukioäänestys. Ja sitten mä olin toka ja sitten mä taisin olla niin kuin eka. Mm. Että kyllä siellä on jotain on niin kuin tapahtunut sitten niin kuin suuressa yleisössä, se, että mihin sä oot niin kuin koskettanut. Mutta at the end of the day, tuomarit tekee päätöksen ja sitten mietitään sitä, että kuka loppupeleissä on oikea ja sopiva niin kuin keulahahmo sitten kisalle ja kisan voittajaksi. Että mä ymmärrän täysin voittajavalinnan ja Riskalan Maihan oli aivan siis nenät päähän voittajana. Että vielä onneksi olkoon Maijulle, koska siis, ja kaikki me vedettiin käsittämättömän hyvä kisa läpi. Me annettiin kaikkemme niin kuin, ja meillä oli käsittämättömän upea tiimi. Että hirveästi sai tehdä töitä kyllä. Että totta kai se on aina vähän pettymys, että mitä hemmettiä, että mua ei valittu ja etteikö te huomaa, kuinka paljon mä oon tehnyt töitä. Mutta se väli ei ole se sijoitus, vaan väli on se, mitä sä oot tehnyt puolen vuoden aikana. Mm, kyllä, ehdottomasti. Siis mä olin katsomassa kanssa sen teidän finaalin silloin, että tosi superesitykset, veditte kaikki ne omat showt ja näin poispäin. Ja varmasti on niinku tommonen kuitenkin pitkä matka, siis puoli vuotta se kokonaisuus kestää, että siinä varmasti oppii itsestään paljon. Ja sit vielä kun oot lähtenyt tommosella asenteella, että mä haluan vaan käytännössä kehittää itseäni, että sijoituksella ei niin väliä, että se on niinku... Joo, ja tavallaan kun siellä on takaravassa aina se, että okei, mä haluan, tietenkin mä haluan voittaa niinku kisaa, kun mä nyt kisaan lähden, niin eihän sinne mennä sillä vähän niin takki auki. Mm. mutta se, että et sit at the end of the day, sitä just halus sit vaan se, että sulla on se yksi fokus mielessä, ja just se, että et myös nimenomaan toi, että kun sä oot kilpailutilanteessa ja kaikki mitä sä teet, niin on paineistettu, niin se on aika vinha, mitä sä sieltä itse opit tai joudut kohtaamaan niin kuin tunteiden hallintaa tai epävarmuuden fiilistä, että pärjääkö mä ja onks mä riittävä, teekö mä oikein ja mitäs jos musta ei tykätä. Ja siellä on ne kaikki epämukavat tunteet, kun se on niin hemmetin kliseistä, mutta kun et sä niin kehity siellä mukavuusalueella. Että silloin kun menee tavallaan, sä oot niin kuin, ei välttämättä mene huonosti, mutta haasteellisena hetkinä, ihminen oppii itsestä eniten. Ja tähän on myös se, mitä mä hain. Mm. Että mä haluan myös kehittää niin kuin ihmisenä, eikä mä haluan aina välttämättä, että kaikki sun arvojen mukainen, tää on hyvä viisaus, kaikki sun arvojen mukainen toiminta ei tunnu aina hyvältä. Vaan joskus se tuntuu oikeasti niin kuin myös ei niin kivalta. Mm. Että sekin on toinen, mutta täytyy muistaa, että ei elämän pidä aina olla niin kuin 100% kliffaa ja kivaa tuntua niin kuin jouhevalta. Eihän se ole se pointti. Se on just näin. Yleensä se on silleen, että jos miettii silleen, teenkö vai enkö tee, silleen epämukavuus mielessä, niin yleensä vastaus, että tee. Niin, että sitä kohti kannattaa. Niin kuin. Joo,
aina melkein mennä. Joo, ja just niin kuin seurata sitä omia niin kuin arvoja ja sitä omaa semmoista. Että meillä on kaikki, että joku tykkää vedellä läpi elämän niin kuin mukavuusalueen, that's fine. Mutta sitten se, että jokainen meistä meillä on niin oma, että mitä sä haet tästä elämästä ja mikä on se sun juttu. Joo, ja eniten mä oon messissä, jos on mitä tahansa, millä mä voin vaikuttaa tähän meidän liikunta- ja hyvinvointialaan. Millä tahansa niin kuin on, niin mä oon messissä. Tuosta voisin itse asiassa sellaisen kysymyksen asettelun koota, että nyt kun mietitään niin kuin kokonaisvaltaista hyvinvointia, niin kuin sä oot tosi laajalla alalla niin kuin työhyvinvoinnista ja ryhmäliikunnasta ja näin poispäin, niin mikä olisi sellainen niin kuin kaikista tärkein osa-alue tällä hetkellä, mistä sä itse henkilökohtaisesti näet, että ihmisten pitäisi tohon kehittää tai niin kuin kiinnittää enemmän huomiota käytännössä? Mä sanoisin ehdottomasti itsetuntemus ja itsensä kuuntelu. Mä aloitin justiinsa viikonloppuna stressinhallintavalmentaa koulutuksen. Ja mä just pohdin hirveästi näitä asioita, miksi mä esimerkiksi sinne koulutuksiin lähinkin, on just se, että meillä on aika kova tahti nykyään. On kiire, ei ole aikaa, on stressi ja koko ajan mennään ja tullaan ja virikkeitä paukkuu, on kännykkä ja on sitä ja tätä ja tota. Niin me ihmiset, me ollaan aika irrallaan siitä, että mitä mulle kuuluu just nyt, tai miltä musta tuntuu, tai miltä toi asia, mitä just tapahtui, missä kohtaa kehosta se musta tuntuu. Tai tavallaan, että me ei ehkä pureskella, mutustella sitä meidän omaa niin kuin tuntemusta ja fiiliksiä. Ja meidän pitäisi joskus vähän niin kuin hidastaa tahtia, ihan oikeasti niin kuin kuulostella kroppaa. Koska se itsetuntemus on, niin kuin mä sanoinkin tuossa, että se itsetuntemus on aika niin kuin se hyvinvoinnin ydintä. Että jos ei sulla itse tuntemusta, et sä tiedä, että mikä ruoka tekee sulle hyvää intuitiivisesti, tai kuinka monta tuntia yössä sun pitää nukkua, tai mikä liikunta on se sun liikunta, tai sun arvot, mitkä on ne arvot, mitä oikeasti, mikä sulle on tärkeää elämässä, jos et sä koskaan kysy näitä juttuja. Niin tämä on niinku semmoinen, että hirveän paljon meiltä tulee tietoa ympäriltä, infoa paukkuu, tiiäksä, mutta me ei enää tiedetä, että mikä on just se mun tieto, mihin mä tartun. Ja tässä tullaan siihen, että jos sulla on itsetuntemus ja itses kuuntelu on niin kuin pohjalla, niin sitten sä tiedät, että mä tartun tohon ja ton tiedon mä käytän ja ton. Mm. Että sen mä ehdottomasti sanoisin. No, äärimmäisen hyvä vastaus. Itsekin huomannut ton, että meillä on tosiaan aina kiire ja ei pystytä niin kuin hetkeäkään olla silleen, vaan olla käytännössä. Että aina pitää keksiä joku tekeminen kännykkätaskusta tai telkkari päälle tai jotain. Ja toi on niin kuin itsekin huomannut monella asiakkaalla ton, että ei niin kuin osata sanoa itsestään niin kuin tuntemuksista käytännössä mitä, että onko mä nyt väsynyt vai mikä tilanne nyt on. Aina ollaan kiireessä ja väsyneitä ja näin poispäin, mutta sitten niin kuin sille ei osata tehdä loppujen lopuksi mitään. Sitten kun oikeasti yrittää ihmisiä ohjata siihen, että kuuntele itseäsi, kuuntele sitä kroppaa. Sun ei tarvitse tehdä sen oikeasti sen treeniohjelman mukaan niin kuin 10 treeniä viikossa tai syödä aina silloin ja mieti esimerkiksi, miltä susta tuntuu, kun aamulla herää tai jotain vastaavaa. Että kiinnittäisi tuommoisen enemmän huomiota, niin sen on kyllä itsekin olisin vastannut samalla tavalla. Ja tässä niin kuin, koska sitten loppupeleissä niin kuin hyvinvointi ja liikuntalaha rullaa kauheata vauhtia eteenpäin. Tulee lisää kaikki juttui, mutta loppupeleissä siis elämän perusasiat on ja pysyy. Että elämän perusasiat on ja pysyy. Ja ne ei ole mediaseksikkäitä, ne ei ole mitenkään niin kuin, tiedätkö, tämmöisiä, ne on hyvin simppeleitä, jopa tylsän arkisia. Mutta onpahan muuten supertoimivia. Niin se on niin kuin, ja sitten tämmöinen, että just se, että jos sulla on jano, juo. Jos sua väsyttää, nuku. Sille, tai jos sä oot väsynyt, lepää. Että jos leipä sopii sulle, syö. Jos ei sovi, älä syö. Jos maitotuotteet toimii sulle, hyvä, go for it. Jos ne ei toimi, älä go for it. Se on niin kuin loppupeleissä tavallaan, että just niin kuin tämmöisiä, mutta sitten kun me aletaan miettiä, että pitäisikö nyt olla kauramaitoa, vuohenmaitoa vai lehmän kavion maitoa tai että meillä on vaan tietoa niin liikaa, että at the end of the day, niin kuuntele itse, mikä sulle sopii. Ja se, niin kuin, sä tiedät, että ihminen on itsensä paras asiantuntija. Mitä sun hyvinvointi tarkoittaa just sulle, mistä elementeistä asioista se koostuu ja niin kuin nappaa niitä reppuun. Just näin. Ei tarvi elää sille suorituskeskeisessä yhteiskunnassa koko aikaa sitten se, että yksi tärkeä juttu, minkä olen huomannut kanssa, että miettii pikkusen, mitä tuolla valtamediassa esimerkiksi puhutaan. Että siellä tulee just, että ketogeeninen ruokavalio on tällä hetkellä kaikille se paras ruokavalio. No ei varmasti ole. Tai just toi, minkä sanoit, että maito on pahasta. Kaikki jättää maidon pois, kun yksi uutinen nousee sinne.
Ei välttämättä ihan näinkään. Että. Se, ja sitten ja mä ymmärrän sen tavallaan, että se on hirveän inhimillistä ja meille ihmisille kuuluu tämmöinen tietynlainen niin kuin ryhmiintyminen ja, tai laumaantuminen. Ja niin kuin, että mehän uskotaan niin kuin kaikkein eniten ensimmäisenä niin kuin omaa kokemusta, kakkosena niin kuin tuttavan kokemusta ja vasta kolmantena auktoriteettiin. Että jos sä niin kuin kuulet, että sun kaveri on kokeillut jotain, se on toiminut sille, niin tietenkin sä niin kuin meet sen, että joo, totta kai, vaikka kun lääkäri sanoi sen täällä. Tai, et, ja se on, tai sitten toinen semmoinen, että musta toi niin kuin tämä suoritusyhteiskuntakin on jännä sille, että mä oon miettinyt tämän kiirettä tosi paljon. Mä just oon siinä mun podcastissa viimeksi raapassut sitä ja sitten sen jälkeen tietenkin Instagramissa käytiin seuraajien kanssa keskustelua. Mutta kun se kiirekin on vähän niin kuin meidän tapa. Tapa vaan ajatella tai puhua tai sanoa. Että musta on, että aina kun sä pulpautat ulos suusta sanan kiire, niin mä haluaisin haastaa ihmiset, onko sulla oikeasti kiire ja mistä se kiire koostuu, kuka sen kiireen sulle loi. Ja tavallaan semmoisia myös, että se kiire, siitä on tullut vaan, no en mä nyt tekee koska kiire, tai en mä nyt syönyt ampalaa koska kiire. Sitten sä mietit, miksi illalla, tiedätkö, ruokaa menee niin kuin kolmin käsin, koska on olla niin kiire syödä päivä. Että mistä se, niin kuin se kiire tulee ja semmoinen, ja tarviiko sun aina mennä sen ympäristön mukana? Sekin on toinen, että jos sä koet, että suoritusyhteiskunta ressaan, tarvitseeko sun mennä sitten mukaan? Koska ympäristö kyllä vaikuttaa meihin enemmän kuin me luullaan, tai pystytään niin kuin oivaltamaan välttämättä. Että se vaikuttaa tosi paljon niin kuin tiedostamatta siellä, mutta tästä tullaan siihen itsetuntemukseen, että tarviiko mun hypätä tuohon messiin vai voisinko mä ehkä tehdä niin kuin silleen omalla urallani tätä touhua. Kyllä, kannattaa miettiä kaksi kertaa. Jos toi kiire itselläkin niin kuin ihan kirosana silleen, yrittää vältellä kaikin mahdollisin keinoin, että joo, saattoi olla kiire aamulla ruuhkassa, mutta sitten toisaalta itse vähän aiheutin lähin liian myöhässä. Tämä, just näin. Ja sulla on niin kuin taito pysähtyä siihen hetkeen, että ei vitsi, että olisithan sä voinut jatkaa ajatusta silleen, että no, mitäs nämä muut täällä liikenteessä, miksi tämä nyt liikuttaa ja tuut. Vaihan nyt sitä kaistaa sitä jo. Niin. Mutta se on heikkoa ajanhallintaa, niin mä sen kuvailisin aina. Hyvin usein se on, tai sitten ilkeästi sanottuna niin kuin prioriteetit pitää kirkastaa sitten ja niin kuin ymmärtää se, että kiiretähän ei ole, ellei meillä ole käsitystä niin kuin ajankulusta. Meillä on nykyään aika vahva ajankulun taju, mutta se myös se, että myös se ajankulun taju niin tuo sen, että me pystytään valita, että mihin asioihin mä suuntaan sen mun ajatuksen ja ajankäyttöni, eli priorisoin. Tuosta tuli nyt liikenteestä ja mainitsit itsekin ton podcastin. Mä oon aina vihreällä. Nyt päästään takaisin sosiaalisen median pariin ja sun podcasti kulkee nimellä niin kuin Nainen ratissa. Mistä tulee podcastin nimi? Tämä on oikeasti lähtenyt alkuperäisesti siis siitä, että on nainen ratissa, eli autoilun puolelta. Tiedätkö, kun ihan oikeasti sä vedät tuolla liikenteessä ja sitten joku tötöilee sun edessä tai hidastelee, niin aika usein sä kuulet kommentit, että no nyt, nainen ratissa. Ja se on lähtenyt yksinkertaisesti siitä, että joskus siis me oltiin systerin kanssa ajelemassa ja systeri sitten että mietti, että voiko mä tehdä hukkani tuosta kohtaa, että voiko tuolla niin kuin kääntyä. Ja sitten oli vaan silleen, että voin, mä oon nainen ratissa. Ja se teki ja kääntyi. Ja siitä on oikeastaan sitten aina lähtenyt niin kuin tämmöinen ajatus, että nainen ratissa mä voin. Ja musta on hirveän vapauttavaa, koska sitten ajattelen, että onko mitään siistimpää. Sä oot nainen, istut autoon, lähdet liikenteeseen, niin kukaan ei oletakaan, että sä osaat ajaa. Ihan hemmetin siistiä. Niin käytännössä katsoen kauhean vapauttavaa, koska mitä taas sä teet siellä liikenteessä, niin kukaan ei oletakaan, että sä osaat, koska sä oot nainen ratissa. Niin tää on vähän niin kuin tavallaan semmoinen, että se, miten se juontuu niin kuin podcastiin, on se, että minähän saan rönsyillä sitten aiheesta kuin aiheesta ja sanon mielipiteeni aiheesta kuin aiheesta, koska mä oon nainen ratissa. Mä voin. Aivan mahtava nimi siis. Okei, se tulee. Se on hyvinvointiblogi, tai siis hyvinvointipodcast, mutta niin vähän tällä mutkan kautta nimi tulee. Mutta mä oon Anne Ratissa, mä voin länkyttää tästä asiasta, jos mä haluan. No, tulee tuollaista yhteiskunnan kliseestä, melkein jopa normista, että naiset ei osaa ajaa. Joo. Sieltä juontaa juurensa. Sitten se on aina jotenkin musta niin kuin hupaisaa tuolla liikenteessä, että mä hirveän usein viihdytä itteni sillä. Että mä oon nainen ratissa, oho meni jo. Just kerkesin näistä keltaisista, jotka oli punaiset tulleet 10 sekuntia. Mutta you know. No mitä sä käsittelet siellä sitten podcastin puolella? Onko sekin ihan kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin? Puhut sä yksin siellä? Onko sulla jotain vieraita vai mistä sä aiheet sinne tempaset? Se on pääosin ihanaa, mä puheskelen yksikseni siellä, monologi pääosin. Mutta siellä on siis tulossa jakso, jossa on joku sitten tietyn asian
asiantuntija, koska sitten on asioita, missä mä en välttämättä niin kuin itse voi toimia niin kuin päällimmäisenä auktoriteettina, koska mulla ei ole sit siihen alan koulutusta. Esimerkkinä just yksi toiveaihe oli syömishäiriö, niin Aamon Saaren Minna on tulossa mulle vieraille, eli Fit Fashionilta Minnakin. Ja niin tulee, ja kun hän on sairaanhoitaja, työskentelee syömishäiriöisten parissa, niin tavallaan sieltä tulee sitten tämä ikään kuin sitten se auktoriteettipuoli. Mutta kyllä joo, että se on kokonaisvaltaista hyvinvointia. Eli aivan laidasta laitaan hyvinvointiratin ja taivaan väliltä. Uni, mieli, ruokaa, liikuntaa ja omia ajatuksia ja näkemyksiä. Eli mä kutsunkin, että se on tämmöisen keski-ikäistyvän, urbaanin, itsenäisen naisen lätinää hyvinvoinnista. Eli viitaten kyllä siihen, että siellä on valmennuskokemukseen ja tämmöiseen niin kuin koulutuspohjaan liittyviä asioita, mitä jaan. Ja sitten tosiaan omia näkemyksiä. Mä voin jakaa mun näkemyksen. Miksi podcasti? Miksi koit, että nyt haluat hypätä niin kuin podcastimaailmaan, jos keskityt tällä hetkellä enemmän Instagramiin, niin miksei esimerkiksi vaikka YouTube? Sulla niin kuin energiaa olisi myös siihen kameran eteen. Tiedätkö, siis Tube on sen takia, koska mä oon todella huono editoimaan. En minä jaksa istua alas ja editoida, ja sitten sinne pitää laittaa näitä kaikki hienoja vrum, vrum, äänijuttuja ja jotain niitä, mitä ne on niitä kaikki kuvia ja mitä sinun täytyy laittaa, klikkaa tästä jaksoon. Kaikki semmoisia, mä oon niin huono niissä. Itse asiassa, sanotaanpa näin, oma sisäinen ääni on tässä merkitsevä. Osaisin, jos opettelisin ne, mutta en jaksa opetella, olen liian kärsimätön, niin siksi ei YouTube. Podcasti sen takia, että mä miettinyt 2 vuotta, että mä haluaisin tehdä podcastia, ja nyt kun mä jouduin sitten sairauslomalle tämän mun alaselän murtuman takia, mä olin 2,5 kuukautta ryhmäliikunnan parissa pois. Kävin vähän kokeilemassa enduromoottoripyörää. Siis tänä vuonna vai? Joo, mä kävin 36. mä päätin, että nyt mä vähän kokeilen. Ja mä kokeilin sitten vähän sen, ja niinhän siinä kävi, että mä oon ollut saikulla. Eli mulle siunautui vähän ekstra aikaa, ja se tarkoitti sitä, että jes, nyt mä aloitin vihdoin sen podcastin, ja sit mä oon ottanut kirjoittaa kirjaa, ja nyt se kirja on sit semmoinen, että sehän piti valmistua jo, mutta en vaan saa, kun se vaatii, luova työ vaatii, niin kuin tiedät, että kirjoittaminen vaatii aina niin kuin istua alas, mutta syksy alkoi, ja nyt joudun priorisoimaan sitten muita asioita kuin sitä kirjan tekemistä, että, mutta sekin on niin kuin, kyllä jo ihan hyvällä mallilla. Kirja on tulossa, ja se on enemmän tämmöistä niin kuin elämäntapamuutos, hässäkkää, hätinää. Onko siihen nyt jotain deadlinea asetettu? Sitten tuleeko tämän vuoden puolella, pystyykö sanomaan? Niin, erittäin hyvä kysymys. Mä nyt on siis 23.9. Mä haluaisin, että se tulisi lokakuuhun mennessä. Okei. Okay. Ja onneksi mun taittaja Päivi, joka sen taittaa, on älyttömän ihana tässä joustava, koska tosiaan Päiville sanoi, että netissä on 1.9. Mutta kyllä se tämän vuoden puolella tulee ihan for sure. Okei, mahtava homma. Joo. Eli toistaiseksi ainakin pysyt pelkässä ääniformaatissa, ehkä jossain vaiheessa alat videoimaan, kun tulee se kynnys vastaan, että ei tässä ei ole haasteita riittävästi pelkästään tässä äänessä. Mutta kuinka usein sä päivität podcastia esimerkiksi, tai milloin sä aloitit podcastia? Podcasti on nyt tullut 3 jaksoa, eli 3 viikkoa sitten aloittanut. Aivan. Joo, mulla tulee kertomus. Joo. Se on musta tuntuu, että se on ollut kauemmin tuolla tullut somessa vastaan, mutta 3 viikkoa, okei. Okay. Itse asiassa siis se on, mä varmaan aloitinko mä 1 kuukautta aikaisemmin sen, että mä perustin Instagram-tiliä ja loin vähän siellä niinku hypetystä, että tämmönen on tulossa 2019, huhuu, nainen ratis, mä voin. Ja mähän rummutin sitä hyvissä ajoin etukäteen. Aivan. Ja pitänyt vähän niinku seuraaja sit siinä niinku making of, eli kun mä oon sitä tehnyt ja kirjoittanut kässäreitä ja tämmösiä, niin ne on tavallaan päässyt sitten aikaisemmin siihen prosessiin mukaan. Mutta se virallisesti podcast alkoi 3 viikkoa sitten, mutta niin kuin, tämä on just se, että somessa niin pitää tehdä vähän hälinää etukäteen, totta että kai, kukaan tietää kaikkea. Sitten jos mä olisin tullut puskista yhtäkkiä se, että jöske kuuntelee. Ja itse asiassa sitten siinä oli vielä se, että kun mähän mietin, että julkaisenko itse, vaikka olisiko sitten Spotify vai SoundCloud ja missä mä nyt sen, niin Suplankaa käytiin muutama viikko niitä keskusteluita, että onko nyt siellä vai enkö ole ja näin poispäin. Eli nyt sitten Suplassa se ilmestyy kerran viikkoon. Joo. Okay. Eli siinä oli paljon myös semmoisia niin kuin neuvottelujuttuja, mikä vähän sitten vei muutaman viikon. No toi on mahtavaa, että aloitit viimein podcastia. Mä niin kuin pakko sanoa, että mä rakastan sun ääntä. Se niin kuin sopii täydellisesti podcastiin. Siinä on vähän sellaista niin kuin
omanlaista vibaa ja sellaista käheyttä. Mä tykkään niin kuin tosi paljon. Ihanaa, kiitos. Et, tiedätkö, tämä on niin, kuin niin koomista, kun mä alastelin. Mulla oli aika kimakkaa ääni loppupeleissä. Se ei aina ollut matala. Ja mä innoisin mun ääntä. Just sen takia, koska se oli niin kimakka. Ja jotenkin se kuulosti ihan tyhmältä nauhalta. Ja mä olin silleen, no kuunnella. Sitten mä rupesin ihan ryhmäliikuntaa. Ja mun äänihuulathan ei sovellu äänityöläisen hommiin, jolloin mun ääni sitten on madaltunut tässä vuoden myötä. Ja nyt kaikki, jotka on ihana tuonne persoonille, vähän niin kuin vappupimiämäinen. Ja... Kyllä. Joo, ja sitten mä haluaisin, mullahan itse, niin kuin, sähän kysyit, jos sä vois laitat, että mikä tulevaisuuden niin kuin toive tai valotus tai niin kuin unelma olisi, niin radio. Se mä aina heitä vitsillä, että musta tulee jaajonuus juontaa pari, mutta se ei tiedä sitä vielä. Okei, sä vastasit viidenteen kysymykseen nyt sitten. Mä niin mahtun. Mutta se on siis kyllä niinku puhuminen on juttu. Mahtavaa, oot löytänyt. Podcast on siis täydellinen alusta sulle. Kiitos, kipaanpaa. Aatteletko, kun sanoisi, että ei kipa, poistu sieltä. Lopeta ennen kuin aloitat. Rupee kirjasta tädiksi. No niin, me mentiin jo viides kysymys, mikä on sun tulevaisuuden joku unelma lähitulevaisuudessa, mutta hypätään ihan ensimmäiseen kysymykseen. Mikä on sun lempikirja ja minkä takia? Siis mun lempikirja ehdottomasti on Voittamaton Leppäkerttu. Ja siis tää oli ihanaa, kun sä kysyit sitä, kun mä aloin aluksi miettiä, että pitäisikö tässä sanoa jotain niin kuin fiksua tai muuta. Eikö todellakin? Se on ehdottomasti. Se siis kertoo tämmöisestä kiukkuisesta leppäkertusta. Ja se kiukkuinen leppäkerttu tapaa kerran tämmöisen lempeän leppäkertun. Ja ne osuu kirvoapajille siinä sitten. Ja tämä kiukkuinen leppäkerttu ei halua jakaa niitä kirvoja. Ja sitten se sanoo sille lempeälle leppäkertu, että no, että haluatko tapella? Ja sitten leppäkerttu toinen on sille, että no mikä jottei. Sitten se kiukkuinen leppäkerttu, että no ei, susta mulle tarpeeksi vastustaa. Sä oot mulle liian pieni vastus kuitenkin. Sitten se lähtee lentelemään, tiedätkö, niin kuin jotain omaa reittiä. Tapaa aina kuin hyönteisen tämän eläimen, joka on niin kuin aina isompi ja isompi. Jokaiselle, terve kaveri, haluatko tapella? Ei susta mulle kuitenkaan vastustaa. Sitten mä olen menee seuraavan niin kuin isomman tyypin luokse. Ja näin siinä sitten jatkuu. Ja sitten loppupeleissä tapaa valaan ja saa itse iskun naamaan. Ja on ihan siipimaassa ja palaa sitten tämän lempeen leppäkerton luokse. Ihan tiedätkö näin maata myynyt. Ja tämä lempeen leppäkerto on silleen, että hei ei mitään. Mutta me voidaan silti jakaa nämä kirvat, että tässä on sulle vielä jäljellä. Musta on jotenkin ihana, että se on semmoinen jotenkin niin, se kiukkuinen leppäkerto on niin jotenkin voittamaton. Tiedät, sä uskoo omiin kykyihin. Vähän semmoinen anarkistinen ja terhana. Sehän on jotenkin niin kuin söpö, mutta siinä on älyttömän ihan tarinan opetus sitten kuitenkin siinä niin kuin kirjassa. Voisi kuvitella vähän erilaista lopputulosta leppäkerttu vastaan valas, mutta... Joo, se oli läiskäs valas, mutta sitä pyrstöllä silleen. Sitten se lensi sieltä kotipäänsä. Siis joo, että se on musta jotenkin, ja mä oon lukenut sen miljoona kertaa sen kirjan. Siis se on käsittämättömän kiva. Kuulostaa ihanalta. Okei, toinen kysymys, lempi lifehack. Kyllä mä sanoisin, että mä tykkään oikoa. Eli arjessa mä tykkään arjen helppoutta, puollan sitä. Eli mä käytän paljon pakastemarjapussukoita, sulattelen niitä jääkaapissa ja käytän niitä. Eli mä oikasen ruoan laitossa. Se on helppoa, säästää aikaa ja ihan yhtä terveellistä kuin periaatteessa kuin muunkin tämmöinen niin marjahassakka. Tai sitten mä käytän pakastevihanneksia tosi paljon. Eli mä tykkään niin kuin, siitä, että arki on helppoa. Ei tarvitse suorittaa. Nämä on mun semmoisia... Niin arjen skilitoikosta tai viherjauhe. Mä käytän sitä, jos en mä kerkeä syödä salaattia. Aina kerkeä vihanneksiin mutustella. Ei jaksa aina pilkkoa. Se on kyllä totta vielä hirveästi aikaa. Niin, tää on helppoja. Kolmas kysymys, suurin virhe. Voit valita elämässä, yrittäjyydessä, taloudellisesti. Vitsi tää oli, tietysti mä mietin tätä ihan sikana, koska mä en usko virheisiin, on vaan oppia, opetuksia, onnistumisia. Mutta sanotaan, että niin kuin jälkiviisas oli se, että silloin kun mä perustin, mä olin toiminimellä ollut vuoden, ja mä perustin osakeyhtiön ja tein sillä sitten osakaspartnerin kanssa reilun vuoden hommia, niin tämä on ehkä semmoinen kohta, mihin mä nyt voisin niin kuin ajatella, että ottaisin ehkä paremmin selvää itse vielä silloin. Mutta mä en kutsu sitä virheeksi, koska siinähän on oppinut ihan hirveästi. Että mä koen, että elämässä, että mä en niin kuin mieti mitään virheenä, koska ne kaikki, mitä mä oon koskaan tehnyt, tai jättämättä, tai mikä se on, jättämättä, tekemättä, jättänyt. Miten se menee? Niin, tekemättä jättäminen. Niin, tekemättä jättäminen.
jättänyt. Onpas omituinen suomen kielen ilmaisu. Suomi. Niin, suomikieli. Niin, ne on tehnyt kaikki musta semmoisen kuin mä oon tänä päivänä. Ja mä en vaan kokee niitä niinku virheenä, koska mä oon nyt tämmönen kuin mä oon. Ja ne on kaikki jutut, mitä on tullut tai ei ole tullut, niin on tehnyt musta sen, mitä on. Niin en mä voi sanoa, että se olisi niinku virhe. Totta kai. Täytyy ehkä muuttaa vähän tätä kysymyksen asettelua, mutta se kertoo ihmistä paljon, jos ei niinku näe mitään virheenä käytännössä. Mutta ehkä se on hyvä siinä. Paljastuu luonteesta aika paljon tuon kysymyksen asettelun kautta, kaikki puuttuu siihen. Ei ole virheitä. Niin. Mutta se on sama homma, kun mun mielestä niin kun, mä en koskaan ajattele, että lasi olisi puoliksi tyhjä tai täys, vaan se on täytettävissä. Toi on tosi hyvä. Okei, viimeinen kysymys, kun vitos on jo vastattu. Eli neljäs kysymys, minkä vinkin antaisit 18-vuotiaalle itsellesi? Ja tämäkin on ihan sairaan vaikea, koska just se, että jos ei ole mitään niin kuin, ei ole virheitä eikä epäonnistumisia, niin kyllä mä 18 kesäiselle itselleni niin kuin, ehkä tietyllä tapaa niin kuin, sanoisin, että on kärsivällinen. Että siinä vaiheessa, kun ainakin kun itse olin 18-19, niin olisi jotenkin kauhean niin kuin, vauhtia haluta päästä jo johonkin niin kuin, olla isompi ja suurempi ja tehdä enemmän. Ja semmoinen myös, että läsnä on ollut jalotaito, että hei, oot tässä hetkessä vähän aikaa ja niin kun nautin näistä jutuista, mitä sulla on nyt ympärillä ja kaikilla on aikansa ja kaikilla on paikkansa. Ja että ehkä semmoinen niin turha levottomuus lähti omalta 18-kesäiseltä, jos ymmärtäisi sen, että ei ole elämässä mihinkään kiire. Mä oivallisin sen itse asiassa vähän myöhemmin, mutta että elämässä ei ole mihinkään kiire ja aina niin on hyvä kuin käy. Mahtavaa. Mistä sut voi kipa löytää, jos haluaa? Lähestyä somessa esimerkiksi. Nainen Ratissa podcast löytyy ilmeisesti Suplasta. Joo. Mutta mitä muita kanavia on? Nainen Ratissa on Suplas ja sitten on Nainen Ratissa podcast, on Instagram-tili. Ja mut löytää Kipa Tiivola Instagramista. Tervetuloa sinne. Ja sitten terveysblogi.fi on mun kotisivu. Ja siellä on noi kaikki Fitvässäni vanhat blogikirjoitukset on siirtynyt itse asiassa sinne, mutta siellä mä en tosiaan päivitä niitä enää niitä uusia kirjoituksia, mutta ne on uudistuksen alla olevat kotisivut. Eli sieltä, mutta Instagram on mun pääpaikka ja Kipa Tiivolalla löytää. Pääplatformi. Ehkä jossain vaiheessa siirryt sitten kirjoittamaan takaisin, minä tein niin. Niin, siis aivan, kyllä, ei, never say never. Ja toivottavasti radiosta joko päivä tai telkkarista. Se ei ole epäilystäkään, olet ollut jo telkkarissa, mutta kiitos älyttömän paljon tästä haastattelusta. Ehkä minä pääsen vierailemaan joskus sun podcastiin. No mä oon tässä jo mietiskin, että pitäisikään mun seuraavana tehdä sulle kysymyksiä. Koska se on Nainen Ratissa, niin olisipa kiva saada miesnäkökulma. Miesratissa, mä käyn mikään hyvä kuljettaja. Hyvä, sit meitä on kaksi.